Morjens kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Aivan järkyttävän iso kiitos teille kaikille 50 000 tilaajasta. Oikeastaan kaikki mitä mä nyt voin tehdä on kiittää teitä joka ikistä, että te olette ollut mukana tällä matkalla. Mä oon siitä todella kiitollinen ja oon iloinen siitä, että mä pystyn tekemään semmoista sisältöä, mitä te tykkäätte katsoa. Tänään mä oon jo juhlistaa tätä saavutusta yhdessä teidän kanssa katsomalla mun ihan ensimmäisiä videoita, jotka mä oon tälle kanavalle ladannut yli 5 vuotta sitten. Sanotaan, että siellä on hyviä hetkiä ja sit ehkä pikkusen huonompiakin hetkiä. Nyt lähdetään katsoa, että mitä täältä oikein löytyy. No niin, nyt ihan ekana me katsotaan video, jonka nimi on Ilari Pro Knuckles and Curves. Tää on ihan ensimmäinen footage-video, jonka mä oon tälle kanavalle ladannut yli 5 vuotta sitten. Niin kuin näette, niin tää on ihan perunalla kuvattu video, mutta älkää antako se haeteta. Okei. Mitäs tää toinen? Yläpesään menee. Mulla oli näihinkin aikoihin tää tekniikka jo aika hyvin hallussa. Knukle, kierre. Mut tota, ei ollut niin paljon voimaa näissä vedoissa, että huomaa sen, että ne on vähän tommosia löysiä, mut... Siis ei näissä mitään vikaa kyllä oo. Mut seuraavaksi me voitais katsoa tota... samantyylinen video. Tän nimi on Ilari Pro Morning Shots. Tähän liittyy semmonen tarina, että mä näihin aikoihin menin tonne kentälle oikeesti ihan järkyttävän aikasi. Mä saatoin mennä sinne joskus 5 aamulla viikonloppuisin, koska mua silloin vähän tavallaan pelotti kuvata sen kameran kanssa silloin, jos siellä on jengi paikalla. Mä häpesin sitä. Mut nykyään tottakai asia on eri tavalla. Oikeastaan päinvastoin. Mut silloin mä tykkäsin olla rauhassa, kun siellä kentällä ei ollut muita. No, tona päivänä mä oon luultavasti herännyt joskus 4 aikaa aamulla, ollut vähän silmät kierros, väsyneenä. Nyt niinku huomaatte, niin tota, mulla on tossa shortsit väärinpäin. Siitä sai vähän kuulla ton videon jälkeen, mutta miten mä voin tehdä, sitä on vähän vaikea lähteä editoimaankaan enää. Et... Nyt kävi näin, ei voi muut sanoa. Mut tosta sai kuulla jälkeenpäin, se on aika hauska nyt kattoo, et tota... 14-vuotiaalle, vai oliks mä nyt 15? Sen ikäiselle saattaa olla aika vaikeet laittaa aamulla ne shortsit oikeinpäin. Nykyään kyllä mä oon nyt 19, niin nykyään mä kyllä osaan laittaa ne oikeinpäin jalkaan. Mut silloin se oli vielä aika vaikee. Mut nyt kun mä puhuin aiemmin, että tää saattaa olla jotain semmoista vähän ehkä noloa, niin tota, nyt voitais valita semmonen video. Hi guys, what's up? I'm making a new video, and this time a review video of Adidas Predator Little Zones. As you might know, I already have a... Todella jäätävä tunnelma tässä videolla on. To get people buy these boots, but really, I have to say that if you're... yeah, that's all. Joo, kyllä musta tuntuu, että tää on tässä. Ja siis pahoittelut siitä, jos tää nyt aiheutti teille semmoista ihan valtavaa myötähäpeän tunnetta. Mulla on ihan samat fiilikset, en mäkään tosta tykännyt. No sit täällä on kyllä lisää tommoista samantyylistä settiä. Tässä olisi tämmönen pallon unboxing video. Tää on niinku niin helposti tehty yhdellä otolla, ei mitään miettimistä. Ja sen kyllä huomaa, sen kyllä oikeesti huomaa. I got it yesterday for Christmas. Let's check it out. Really good looking ball. Great colors and simple design. Eiköhän toi riitä. Niinku välillä miettii, että onko silloin 5 vuotta sitten oikeesti niinku täällä päässä liikkunut yhtään mitään. En oo varma. Kyllä täällä on hyviäkin juttuja oikeesti, jos te menette kattoo. Esimerkiksi nämä vetelyvideot ja nämä testivideot, niin nämä on ihan jees. No itse asiassa nyt mä näytänkin teille yhden tämmösen testivideon. Ja samalla te tuutte näkee ihan uskomattoman taikatempun. Nyt valmistautukaa. Noni, nyt se tulee. Editointi parhaimmillaan. Okei, no tässä olisi nyt tämmönen Predator LZ2 arvosteluvideo. Katos tää voi olla ihan hyvä. Because I like to have that close feel, like I still prefer like playing with Adizeros or Vapors over these, because I really can feel the ball and yeah, I just like that. That's all. Ei siis jotenkin niinku kun mä katon tätä videoa, niin mun käy sääliksi tätä poikaa, joka puhuu tossa noin.
Mä vaikutan jotenkin niin semmoselt, jotenkin niin surulliselt näissä videoissa. Mä en tiedä miksi. Mä en silloin jotenkin niinku uskaltanut tuoda sitä omaa persoonaa esille noissa videoissa selvästikään. Nyt jos mä jotain voisin tehdä tolle jätkälle, joka on tossa videolla, niin mä antaisin sille yhden ison lyönnin tohon poskelle ja herättäisin sen tosta unesta. Tääkin video olisi ollut paljon parempi, jos mä olisin vähän uskaltanut olla enemmän oma itteni, eikä tommonen löysä p***ka, joka tossa nyt istuu tossa tuolissa ja esittelee noita nappiksi. Nyt vielä ihan viimeisenä näistä mun vanhoista videoista mä haluan näyttää teille yhden, jonka nimi on Put It Where You Want It. Mä muistan tän päivän vieläkin kuin eilisen. Nyt me katsotaan tää koko video. Joo, pient tommoset kivaa pomputtelu. Nykyään mä tekisin tän leikkauksen kyllä tosi paljon eri tavalla. Tässä on niinku paljon semmoista turhaa. Ja turhan pitkitän tätä videoa ja tässä on tosi hidas tempo, niinku huomaatte. Et sen mä tekisin eri tavalla nykyään. Adipure pallo. Yksi parhaista palloista, jonka mä oon ikinä omistanut. Pow! Ihan jäätävä veto. Aivan jäätävä veto. Like a boss. Kattokaa tän jätkä ilmet, se tietää mitä se on tehnyt. Siis nykypäivänäkin mä olisin vielä innoissani, jos mä saisin tommosen vedon. Siis toi on mun mielestä lähes täydellinen veto. Yläpesään, vielä just sinne targettiin mihin piti, pikku knuklella. Voiko tehdä jotain paremmin? Nyt ollaan katseltu mun vanhoja videoita ja niin kuin huomasitte, niin varsinkin toi ihan viimeinen pätkä aiheutti mun itsessänikin aika vahvoja tunteita. Mä en todellakaan tykkää tosta ilarista, jonka mä näin noilla vanhoilla videoilla. Mä en enää ikinä halua olla tollanen jätkä. Nykyään päinvastoin näiden videoiden avulla mä pyrin inspiroimaan, motivoimaan ja muuten vaan jakamaan semmoista niinku hyvää fiilistä katsojalle. Ihan parasta palautetta on ollut se, kun te ootte tullut puhumaan mulle esimerkiksi Snapchatissa ja kertonut siitä, kuinka te ootte ruvennut pelaa foodista ihan pelkästään sen takia, että se on näyttänyt siistiltä mun videoilla ja te ootte saanut semmosen kuvan, että se on hauskaa. Ja niinku se oikeesti onkin mun mielestä hauskaa, kun mä oon siellä kentällä. Ei se oo mitään esitystä. Silloin mä oikeesti tunnen, että mä oon jossain onnistunut ja tehnyt jotain hyvää, kun mä saan tollasia viestejä. Tää video rupeaa olla tässä näin, mut vielä kerran ihan jäätävä iso kiitos teille kaikille 50 000 tilaajasta. Se merkitsee mulle oikeesti paljon. Jos tää oli sun mielestä hyvä video, niin laita peukkuu, heitä alas vaikka kommenttiin. Jos oot uusi katsoja, niin tilaa kanava. Me nähdään ensi videossa. Moro! That's all. Stay tuned and bye.